Hei, me Eskolanmäen asukkaat haluamme kertoa sinulle tällä videolla asuinalueemme mukavista puolista. Täältä on sopiva matka keskustaan. Autotonkin pääsee yleisillä kulkuneuvoilla tai pyörällä kävellen hyviä pyöräteitä myöten. Oletko käynyt Pappikalliolla? Olen käynyt Pappikalliolla. Siis se on parhaita paikkoja. On. Ja sitten sieltä pääsee Mielakkaan saakka. Joo, siellä asti en ole käynyt, mutta... Etkö? Siis se Pappikallion ne mäet on hirveän hyviä. Metsä, missä voi halailla puuta. Ja sitten täällä, kun minulla ei ole autoa, niin täällä pääsee kävelemällä joka paikkaan. Aivan. Ja siinä tulee samalla hyötyliikunta kauppaan ja kirjastoon ja keskustaan ja kaikkiin paikkoihin. Tämä on siis hirveän hyvä. Siis ulkoilun kannalta. Ja parasta on luonto. Niin, nimenomaan. Missään. Mennään katsomaan lisää luontoa. Leikkiä. Leikinpuistossa. Pelataan jalkapalloa. Silloin kun me käveltiin retkellä, niin silloin me nähtiin jalkapallokenttä. Uimahallissa. Käydä. Pelhenkaa. Mä oon käynyt kellukkeilla. Mä oon käynyt Samun ja Anon ja Isin kanssa myös uimahallissa. Ja mä oon käynyt mun uimalelunkaan, koska mulla on se hiiliuimalelu. Ja täällä Eskolanmäessä on erittäin hyvät liikunta- ja urheilumahdollisuudet nuorille, keski-ikäiselle ja meille vanhemmillekin. Tämä haali käsittää tämän uimahallin lisäksi palloiluhallin, kautta liikuntahallin, judosalin, kuntosalin, nuorisotilat. Ja kassan lisäksi tuossa on kahvi, jossa on pienimuotoinen kahvi, mistä saa suolapalaa ja myös makeaa palaa. Hei, mä oon Päivi ja mä käyn täällä uimahallilla. Periaatteessa mä käyn joka päivä silloin, kun tämä on auki. Ja tää on tosi nyt pari-kolme viikkoa sitten aloitin kuntosalilla. Mä oon ensin tunnin kuntosalille ja sitten tuun tänne vielä vesijuoksemaan toiseksi tunniksi. Ja tänne on aivan ihana tulla, kun tuntuu miltä tää on niinku yksi sellainen iso perhe. Kaikki tuntee toinen toisensa ja mä oon kyllä ihan tosi tyytyväinen, kun on tämmönen olemassa. Tulin 7 vuotta sitten Oulusta ja on paljon paremmin kotiutunut, kun on tämä, missä porukat kokoontuu. Vielä kertaalleen sellainen asia, että mitä varten tämä pienoisparlamentti on? Miksi vasta me istutaan tässä? Eskolanmäen kehittämiseksi. Eskolanmäen kehittämiseksi. Muita hyviä ehdotuksia. Kirjaston ylläpitämiseksi, että täällä on monipuolista toimintaa kirjastossa. Eikö se nyt sanoa paljon jo Eskolanmäen kehittäminen? Joo, mutta se on yksityiskohta. Tietysti niitä on lupa ilmoittaa. Joo, ja niitä saa ilmoittaa. Tämä on tietysti kirjasto, uimahalli ja kauppa. Kouvolan kaupungille Eskolanmäki on suuri mahdollisuus, koska tilaa löytyy moniin rakentamisen uusiin suunnitelmiin lähellä kaupungin keskustaa. Eskolanmäki on Kouvolan virkeimpiä kaupungin osalähiöitä. Suomen suurimmalle rautatieristeysasemalle Kouvola on matkaa autolla mitattuna noin 1700 metriä. Kävellen tietysti tulee kävelykatua myöten vähempi metrimäärä. Eskolanmäen asukkaat ovat olleet pelossaan palvelujensa puolesta, kun kaupungin suunnitelmia olemme seuranneet. Kouvolan päättäjät ovat esitelleet monien kaupungin osien kirjastojen, uimahallien, päiväkotien ja niin edelleen poistamista. Tietääkseni Eskolanmäessä sen läheisyydessä asuu yli 6500 henkilöä. Se on suomalaisen normaalipitäjän väkiluku. Monessa pitäjässä on paljon vähemmän asukkaita. Kirjaston ja uimahallin käyttäjiä ovat myös Kankaron, Rekolan, Pyydysmäen, Mäkikylän ja Vahteronmäen asukkaat, koska ne alueet sijaitsevat Eskolanmäen läheisyydessä. Asukkaat kertovat monille
lääkärin määränneen runsaan uimisen terveyden parantamiselle välttämättömäksi, jotain uimahalli on heillekin tärkeässä käytössä. Aktiivikirjaston käyttäjänä olen huomannut Kymenlaakson tien länsipuolella sijaitsevan Rekolan asukkaatkin käyttävät kirjastoimen lehtiä lukemassa ja kirjoja lainaten. Lehtien tilaushintoja noustua meitä lukijoita entistä enemmän.